Antti tässä moikka. Näytän teille 3 hyvää, helppoa ja tarpeellista liikettä, millä sä saat sun rintarankaan lisää liikkuvuutta. Rintarangan jäykkyys on nykyään tosi yleistä ja isokin ongelma johtuen siitä, että ollaan tosi paljon istuma-asennossa ja vietetään paljon aikaa tietokoneella. Silloin rintaranka pääsee pyöristyä ja ajan myötä sitten jäykistymään. Ja mennään tää kerta sillai periaatteella monkey see, monkey do, eli mä näytän ja kopioit sitten nämä liikkeet parhaan kykys mukaan. Eli 1. Ja 2. Ja sitten vielä 3. Siitä ei ole vaikeeta, ei muuta kuin tekemään.